Kiitos pähkinä. Pähkinä. Musiikkia gorilloille. Mulla on himas pisuaari. Se on mun lavuaari. Säästä vettä, mä pesen kädet kusella. Säästä vettä, mä pesen kädet paskalla. Siis samalla kun paskon. Mä pesen kädet kusella. Laita mun haisat pihalle! Laitan biojätteen muovikehykseen! Laita eikö pihalle! Se lähtee pihalle! Valkene! Ihan mihin sattuu! Paperijätteet naapurin postiluukkuun! Hei, otaksä vielä tota vanhaa kapeeta kamaa? No joo, mulla tarjotaan parempaa. Leveä pilli! Mut mitä se tekee? No se on niinku piriä, mutta leveämpää. Okei. Pitää vähän venyttää nenää. Oho. Vuoden 2026 Hondan mallistossa. Ei väistäkään nää. Leveä Honda Civic. Tää V3 kaistaa. Entistä leveämpi. Hei väistäkää nyt vittu. 3 kaistan kuningas. Leveä Honda Civic. Leveämpi kuin se vanha. Täytyy venyttää nenää. Otetaan vielä toinen otto. Mä aloitan tuolla ja sitten tuu siihen mukaan. Joo, okay. Vuoden 2027 Hondan mallistossa. Ei väistä nyt ihan oikeesti. Entistä leveämpi Honda Civic. Tää vie 4 kaistaa. 4 kaistan kuningas. Tänne mahtuu mun purjeveneen masto poikittain. Entistä tilavampi. Tänne menee mun kaikki lapset. Entistä leveämpi. Tännehän mahtuu vaikka Suomen jääpallojoukkueen hyväksymä entistä leveämpi Honda Civic. Täytyy venyttää nenää. ensi vuonna leveämpi. Minä olen Päijänämäinen pullipiipari. Missä vitussa se piipari on? Minä soittelen pullia ja kaikki kuulevat. Piileskelee pusikossa puiston takana. Minä hallitsen minun sävelilläni eläimiä. Missä se on? Mä väännän sen niskat. Tulkaa tänne rotat ja tehkää minun oloni mukavaksi. Mikä vittu sitä vaivaa? Minun maatilalla lehmät tekee punaista maitoa. Ihan punaista maitoa. Meidän maatilalla lehmät tekee punaista maitoa. Mä oon velkaajalle Jonille, seukkaalia mua munille. On velkaa Suomen valtiolle. Mä sijoitin opintolainan Tiimariin, Anttilaan, Sotkaan ja Jyskiin. Nyt jään vaan yskiin. Vuoden 2029 mallistossa entistä leveämpi mörkö. Vielä 2. Minä palaan. Oliks meillä joku ajatus tähän kappaleeseen? Ihan tosi hyvä. Korasit pellin läpi, toisella puolella käsi. Arvaa miten se siinä kävi. Mun peukaloissa on reikä.
Tarvitsetko nenäleivän? Mä tein Terolle pikku pränkin. Katkasin sen autosta jarrokaapelin. Ai saatana! Onks se kunnossa? Mä kuolen kohta! 112! 112. Mä ottaisin yhdessä Megmajusta. Tero, onks sä ihan varma, että sä pystyt äänittämään tän biisin? Ei saa. Joo. Ootko ihan varma? Joo. Ota, mä otan mun sormen tosta pöydältä. Ai. Niin paikalle. Okei, jos sä pystyt, anna mennä. Noniin. Mä tein Gorillalle. Kari, mun nimi on Kari. Tein Karille pikku pränki. Katkasin sen siemenjohtimet. Mun siemeni onkin katkes. Mitä sai saatana paskaa? Äiti sanoi, että soittaisitte mieluummin vaikka oopperaa. Katsokaas lapsen lapsukaiset, kun mummo on tuonut tuliaisia ihan Amsterdamista asti. Löysin sitä ihan ihka oikeeta juhlamokkaa. Otin kun oli tuttua. Sitten on tämmönen ruma magneetti. Pus, syöppäs tästä mummon muussia ja kebab. Ranskalaisen. Joka päivä mä ymmärrän enemmän Kurt Cobainia. Mä ymmärrän joka päivä enemmän Kurt Cobainia. Mä ymmärrän joka päivä paremmin Jokeria. Mä ymmärrän joka päivä enemmän Walter Whitea. Mä ymmärrän joka päivä enemmän sitä lukkoa, joka paskomia rappukäytävää. Mä ymmärrän joka päivä enemmän matematiikkaa. Mä ymmärrän joka päivä enemmän mun tunteita. Mä ymmärrän joka päivä enemmän Matti ja Teppo. Joka päivä töitä tee. Oi vittu. Raske käytti. Onko pakko? Oh no! Homeinen säkki tuoli. No täytyy ottaa kun ilmaiseksi saa. Reikäinen aluspaita. No täytyy ottaa kun ilmaiseksi saa. Rumpussetti, jossa on rotanpesä. No täytyy ottaa kun ilmaiseksi saa. Turpaa. No hei, täytyy ottaa kun ilmaiseksi saa. Honda Civic ei toimi. No täytyy ottaa kun ilmaiseksi saa. Mun talo. Se palaa. No niin, tervetuloa, mihinkäs mennään? Mä haluaisin Helsinki-Vantaan rautatiekentälle. Siis lentoasemalle. Helsinki-Vantaan rautatiekenttä. Helsinki-Vantaan, siis eli lentoasemalle. Rautatie. Siellä on lentoasemalla on myös rautatieasema. Rauta-asema. Siis Helsinki-Vantaalla tarkoitat sitä lentokenttää. Helsinki-Vantaan rautatiekenttä. Vittu kenttä. Lentokenttä, mutta rautatiekenttä. Joo, lähetään matkaan. Väärä suunta. On suora tie. Joo, muuta. Hyvää päivää, onko teillä jo matkaliput? Ei. No, haluatteko ostaa matkalipun? Joo. Hyvä on, minnekäs haluatte lentää? Haluaisin lentää kotiin. Valitettavasti lento kotiin ei onnistu. Ihan suoraan kotiin. Ei mitään välilaskuja. No, missäs te asutte? Kotona. Missäs teidän kotinne on? No se on Tanskan rivieralla. Anteeksi. Tanskan Niin Ranskan rivieralla. Ei Haluatte- ollenkaan. Haluatteko lennon Ranskaan?
En missään Haluatteko tapauksessa. lennon Tanskaan? En missään tapauksessa. Hei! Soitetaanko täällä jatsia? Ei missään nimessä soiteta. Koska tää on jatsiratsia. Voi helvetti. Ja sä meet putkaan. Voi rähmä. Musiikkia gorilloille. Onpa hyvät hatsit. Ja onpa hyvät jatsit. Hei! Soitetaanko siellä sellissä jatsia? Ei soiteta rockia vaan. Rokki soi. Pojat rokkai. Moi. No hyvä, että rokki soi, koska täällä ei jatsia sallita. Musiikkia gorilloille. Tää on mun Tomi! Tää on mun Tomi! Tää on mun Tomi! Tää on mun Tomi! Seuraavaksi Van Halenia. Ristikivesmurskaus, murhamysteeri. Terron verinen ruumis makaa keittiön lattialla. Vieressä seisoo huohottava gorilla, jonka kädessä on pesäpallomailla. Kuka on syyllinen? Se selviää seuraavassa jaksossa. Kengät jalkaan, sukat jalkaan. Oho, meni väärinpäin. Herään ja käyn paskalla, sitten nousen sängystä. Oho, sehän meni väärinpäin. Tää menee nyt tää biisi väärinpäin. Oho. Helle Olli kaikki Tervetuloa ennätystehtäisyyteen, tänään meillä on numero Jami. Terve! Mä osaan kaikki numeroja. No niin, KD. Eiku, oota hetki. C, 8, 9, 10, Yto, Ato, Koto, Deto, Viito, Kuuto, Keto, Kasito, Ysito, 20, KY, KK, KK, KD, KV, KQ, KC, A8, K9, 31. Nyt meni pieni. Ei. Ja uusi Suomen ennätys. Moi, mulla on puhtaat housut. Tahrahousussa. Ei mulla ole tahrahousussa. Se on ruskea tahra. No se on jauhelina kastike. Onko sulla paska tahrahousussa? Ei ole paska tahrahousussa. Sun pitää olla joku teisä paskaa. Mulla ei paska ollenkaan. Ei ole kun siitä. Me vaihtamaan housut oikeesti. Ja annetaan roikuvat aplodit, kun huomannut, kun juo kaavia, niin tulee kakkahätä. Ja annetaan raikuvat aplodit Jami Skädbergille, Suomen hauskimmalle miehelle. Ja seuraavana meidän lavalle esiintyy seuraava asia, jos tulee lavalle astuu gorilla.